Moi ja tervetuloa uuteen KX Builds-jaksoon. Ollaan taas KX Garagella ja tämän jakson aiheena ilmakompura. 12 voltin autokäyttöinen Tyrex merkkinen kahden sylinterin kompressori. Ihan perustietoja tästä kompurasta, niin tämä tuottaa 400 litraa, joka on tommosen 3-5-tuumaisen renkaan täytössä noin 1,5 minuuttia, että mennään, mitkäköhän meillä nyt reissupaineet sitten on ollut jossain 1,5 baarin paikkeilla, niin sinne 2,3-2,5 baariin, eli tuottaa hyvin ilmaa ja on sitten nopea käyttää tuolla noin. Tulee suoraan akkuun kiinni. Se ei sinänsä ole nyt ollut ongelma, koska sitten tämä toimii hyvinkin eri autojen välillä ja on hyvin siirrettävä, kannettava. Vakiona tulee tämmöisellä 20 sentin letkuosuudella, jossa on sitten pikaliitin, jolla saadaan sitten pitempi kela, jossa on sitten painemittaria kiinni renkaita varten. Tässä on semmoinen ikävä ongelma vaan, että tämä ei ole yhteensopiva peruspaineilmatyökalujen kanssa, eli näitä ei saa toisiinsa kiinni, eikä myöskään saa tätä tässä on urososa tässä kompuran päässä, niin tähän naarasosaan tässä letkujatkeessakaan. Nämä ei ole yhteensopivia. Ja se aiheuttaa sen, että ollaan sidonnaisia näihin olemassa oleviin Tyrexin tarjoamaan tuotteisiin ja sitten ei pysty esimerkiksi vaihtaa renkaan täytöstä vaikka sitten ihan normaali puhaltuspistooliin, että saisi vaikka kameran linssejä puhistettua tai mitä muuta tahansa tarvii reissun päälle puhistaa, vaikka ilmansuodatinta. Niin semmoinen modaus täytyy tehdä. Ja toinen muutos, minkä haluan tehdä tähän järjestelmään, on lisätä tämän kytkimen jälkeen painekatkaisija. Se mahdollistaa sen, että ei tarvitse koko ajan olla juoksemassa laittaa kompuraa päälle ja pois päältä, kun menee renkaalta toiselle tai näin, vaan se tekee sen sitten automaattisesti. Näillä modauksilla saadaan tästä varmasti pikkasen enempi iloa ja käyttöä irti. Nämä osat sitten laitetaan tähän kompuraan kiinni. Itse painekytkin Cross 4Wheel Drivelta. Tämä on ARBin tai ARBin painekytkin. Menee päälle silloin, kun painejärjestelmässä laskee alle 70 psiin. Eli lunttilapusta tarkistetaan, niin noin 5 baarin paikkeilla lähtee päälle. Ja sitten kun järjestelmässä tavoitetaan paine, joka on 100 psi, eli noin 7 baaria, niin silloin kytkeytyy pois päältä. Olkaa tarkkoja, kun ostatte tämmöistä painekytkintää, että se on nimenomaan tarkoitettu 12 voltille, jos meinaatte tämmöiseen järjestelmään sen kytkeä. Itse kävin IKH:lta kysymässä, löytyisikö tämmöistä painekytkintä. Löytyi, ja sitten hoksasin vasta ostamisen jälkeen, että se oli 230 volttia. Se jännite, jolle se oli tarkoitettu, niin se ei toimi tämmöisessä näin. Ostakaa 12-volttinen autokäyttöön. Tämä maksoi noin 40, eli ehkä se kallein osa tästä modauksesta. Ja nämä osat tässä on sitten kaikki oikeastaan ostettu IKH:lta. Näille kaikkineen tuli hintaa noin 50. Suurin osa on ihan normi paineilmakomponentteja,
lukuun ottamatta tämä yksi urosliitin, koska mistä syystä sitten ikinä ovatkaan Tyrexin tehtaalla päättänyt, että on 10 millin kierteellä oleva liitin täällä päässä, vaikka aika yleistä on, että paineilmamaailmassa sitten on tuumaisia kierteitä. Eli kaikki muut kierteet tässä näin sitten on 1/4 tuumaa ja sitä varten tarvitaan tämmöinen muunnin. Aletaanpa tekemään. Ensimmäisenä heivataan tää pois. Sillä me ei enää tehdä mitään, koska meillä on sitten ostettuna jo valmiiksi letkua, jossa on oikea paineliitin, pikaliitin, näin. Niin tullaan jatkossa käyttää tätä sekä näitä perinteisiä paineilmaliittimiä. Laitetaan tuo hetkeksi sivuun ja katsotaan mitä tämä Tyrexi on syönyt. Ja tosiaan shoutout Dirt Lifestyle Nate. Tää itse asiassa hän teki kompressorivideon. Itse asiassa oli täsmälleen tämmönen saman näköinen, paitsi eri merkkinen, koska Jenkeissä on Harbor Freight, vai oliko peräti eBay Special se tuote, mutta hän osti tämmöisen samanlaisen kompressorin ja teki saman modauksen, eli päästään eroon tästä perinteistä keinukytkimestä ja saadaan vähän automatiaa järjestelmään. Jos haluatte vähän tarkemman videon, että mitä kaikkea voi tämmöiselle tehdä ja miten parannella jopa sylintereitä, suodattimia ja jopa tätä vakiojakotukkia, joka tässä on, niin käykääpäs katsomassa Dirt Lifestylein video aiheesta. Voidaan vaikka linkata se, mille puolelle se nyt ikinä meneekään, jos saadaan linkattua. Jos ei muuta, niin ainakin tuonne descriptioniin voidaan se laittaa. Elikkäs vanha letku irti. Noin. Elikkä tämä on ikävä kyllä 10 millin kierteellä, vaikka paineilmamaailmassa just niitä tuumaisia kokoja on, niin sitten joudutaan käyttämään hydrauliikkamaailmasta tämmöistä 10 millistä 1/4 tuuman liittimeen. Ja jotta myös saadaan tämä painekytki toimimaan, niin meidän täytyy tehdä piuha tänne väliin. Virta kun tulee akusta tänne näin, täällä on piirilevy, jossa on releet, jotka ohjaa sitten tietenkin tätä suurempaa jännitettä, joka menee suoraan kompressorille, ja releet ohjautuu tämän keinokytkimen kautta. Lisäksi täällä on jonkun tapainen ylikuormitus sekä lämpötila-anturi, joka katkaisee tarvittaessa sitten virrat laitteelle. Eli laitetaan tämä paineanturi tämän piirilevyn ja on-kytkimen väliin ihan vaan pienellä piuhajatkeella. Niin kuin kaikissa kokkiohjelmissa, niin mä oon tehnyt tämmöisen jatkeen jo valmiiksi. Ihan perus apikoliittimiä ja sitten vähän kutistesukkaa tähän päälle. Täällä keinukytkimen päässä meillä on uros apikoliitin ja tietenkin tässä piuhassa on naaras ja sitten tämä jatkopiuha, jonka jo tuossa kerkesin väsäilee, niin löytyy menevällä puolella uros ja täällä sitten, joka tulee paineanturin päähän, niin naaras, eli noin ja näin. Tämä meni aikaisemmin suoraan tuonne keinokytkimelle, mutta nytten ollaan laitettu jatkoväliin, joka tuo sen tänne painekytkimelle ja menee sitten takaisin tuonne keinukytkimelle. Niin tällä saadaan automaattitoiminta tähän kompuraan sitten. Laitetaanpa tommonen kutistesukka tänne väliin. Ja hiusten kuivaaja käyttöön. Sinänsä sillä ei ole väliä, että miten päin nämä
punainen ja musta piuha tänne paineanturille menee ihan yhtä lailla kuin keinokytkin, niin se ei siitä välitä. Se toimii vaan kytkimenä. Sitten vielä täältä noin laitettiin keinokytkimeen takaisin paikoilleen. No nyt päästään sitten asentelemaan noita kaikkia muita osia, itse liittimiä. Ja siihenhän me tarvitaan teflonteippiä, eli putkiteippiä. Saadaan liitokset tiiviiksi tiukaksi, niin ei sitten vuoda. Otetaanpas hetkeksi tämä laitos sivuun, niin näytän tässä, että miten tämä tulee sitten olemaan tässä kompurassa kiinni. Ensimmäisenä löytyy tämä 10 millistä 1/4 tuuman jatkopala. Se tulee 90. 90 mennään uros 1/4 tuumasta 1/4 tuumaan, koska ei sattunut olemaan liitintä, jossa on urospuoli. Se tulee sitten tähän lohkoon. Ja lohkoon sitten voi oikeastaan mielivaltaisesti asetella nämä muut osat. Ja näin ne taitaa meille tulla. Katsotaan, miten ne asettautuu sitten, kun se on tässä itse paikoillaan. Näin. Tämmönen siitä tulee. Muistakaa aina tehdä loppukiristys silleen, että ruuvin kannat nylvääntyy. Sehän on aina merkki siitä, että ruuvit on tarpeeksi kireellä. Niitä ei saa enää pois sitten. Näin ja noin. No niin. Ollaan päästy tästä jonkun oman standardin letkusta pois, niin nyt voidaan käyttää sitten standardoituja letkuliitin tuotteita tässä näin. Onpas takaisin täältä tää meidän Shop Air kompura letku. Näin. Näin. Nyt päästään sitten vaihtaa tarvittaessa tätä letkua uuteen tai erilaiseen. Saadaan erilaisia laitteita tähän päähän. Uskoisin, että nämä 2 modausta tekee tästä vielä enemmän käytettävä. No niin, kokeillaan miten uusi setup toimii. Eli aikaisemminhan se oli silleen, että kun on-kytkimestä laittoi päälle, niin se oli koko ajan päällä. Mutta nyt siellä on tuo venttiili, se lyödään täyteen ja sen jälkeen menee itsestään pois päältä. Eli siellä on nyt mittarin
mittarin mukaan just se 7 paaria. Ja sittenhän tähän voidaan lätkiä kiinni näitä. Siinä täytyy letkuja. Varmaan suhisee vielä vähän se. No ei, mutta... Näin! Sehän toimii hyvin. Aina kun paine tippuu, kompro lähtee itsestään päälle ja ne raja-arvot oli siinä noin 4 paarin paikkeilla ja sitten 7 paarin paikkeilla sitten menee pois päältä, kun järjestelmässä on sen verran. Mitäs tykkäätte? Panakaahan peukkua ja muistakaahan tilata kanava. Ei tavoitellaan 500 seuraajaa, niin auttakaa meidät pääsemään siihen rajaan. Nyt takaisin sisälle, täällä ulkona on kylmä. No niin, mitä olette mieltä tästä modauksesta tähän meidän autokompuraa? Mä oon itse todella tyytyväinen. Kommentoikaa alle mitä olette mieltä. Meinaatteko itse tehdä samanlaisen? Tai jopa jonkun paremman variantin? Kertokaahan sitten meillekin, miten saitte parannettua tätä. Kaikki osat, mitä on tässä näin, niin linkit löytyy descriptionista, kuvauksesta. Sieltä voi käydä katsoa, mitä on ja mistä on ostettu ja lisäillä omaa ostoskoriin sitten ja ostaa, tilata pois, tehdä samaa modauksen itselleen. Ja tämähän tietenkin käy vaikka yksisylinteriseen kompuraan tai moneen muuhunkin kompuraan varmasti tämä modaus. Ehkä vähän joitain eri osia joutuu ostamaan sitten, että sen saa toimimaan, mutta perusperiaate varmastikin aika moneen toimiva. Kiitos oikein paljon kun katsoit tämän KX Builds jakson. Ensi kerralla jatketaan.